siitä lähtee leffaviikkiä, uutuus, viikko 17 vai oliko se 17 euroa, ei se väliä. Juoppuhullu päiväkirja ja täällä on tämmöisiä ihmemerkkejä. On hämähäkkiä ja piikkiä. Ja heti sanotaan Tolvasen Hanskille terveisiä Lahteen ja Nastolaan yhdenraholle perkele kannattaa kattoo, suositellaan. Minä katselen sen näin, miten sitten? Ja leffalle sanotaan, että siinä on vähän kaikenlaista Irvin tyylistä ja sitten oli jotain muuta. En nyt sitten muista, kun tuossa tuli muutama kerta topattua, mutta leffalle annetaan niin hullun juonen takia, niin 4/5. Helvetin hauskaa meininkiä. Siis, katso Juoppohullun päiväkirja 4/5.